Mä en ole ehkä ikinä ollut niin ihanassa työyhteisössä kuin Taiste ja mä en myöskään ota sitä itsestäänselvyytenä. Siis Taiste on ihan uskomattoman ihana työpaikka ja meillä on tosi kiva työyhteisö. Se, miten niin kuin Taiste eroaa bisneksenä ehkä muista konsultointiyrityksistä on se, että me ei varsinaisesti tehdä niin sanottua nuppivuokrausta, vaan me pyritään siihen, että ihmiset tekee täältä omalta toimistolta töitä ja pyritään sellaiseen studiomalliin, mikä sitten niin kuin kulttuurillisesti yhtenäistää sitä tekemistä. Ja se on myös lisäarvoa asiakkaiden suuntaan, että he saa tavallaan käyttöönsä meiltä sen kokonaisen osaajien puulin, ei vaan välttämättä sitä yhtä tekijää. Kuulostaa ehkä vähän pölhöltä sanoa, mutta se, että ihan meidän arki toimii. Tämä on meidän ihan eka toimisto, Turun keskustassa oleva vanhan ruotsalaisen seurakunnan talo, mikä edelleenkin on pystyssä, mutta meillä oli tuolla niin kuin yksi pieni työhuone. Joo. Juuri niinä aikoina, kun me muutettiin tänne kellariin, niin se alkoi se rakennustyömaa siinä ja siinähän sitten katkaistiin myöskin kaukolämpö sen takia tästä talosta. Ja se reititettiin uudestaan sieltä tavallaan työmaan läpi ja sen piti toimia kuten ennenkin, mutta kuten kuvasta näkyy, niin siellä mentiin joskus jopa ihan pakkasen puolelle sitten kovilla pakkasilla ja sen takia myöskin etätyökäytännöt sitten muodostui jo siihen aikaan. Kyllä. Tämä kuvahan on siis mulla nykyään asiakaspresiksissä ja erityisesti niin kuin uusille työntekijöille, kun kerrotaan firman historiaa, niin tämä on siellä aina mukana. Niin kuin. Oma isäni olisi halunnut, että mä jatkan niin kuin hänen yritystään, mutta yrittäjyyteenhän kuuluu myös tämä, että täytyy keksiä itse se asia, jolloin sitten lähti syntymään nämä ajatukset siitä, että kun itse löysi itsensä tietokoneen ääreltä, niin jollain tapaa sen olisi hyvä liittyä niin kuin siihen. Taistehan lähti siitä liikkeelle, että mä ja Ville oltiin tunnettu useampi vuosi jo ihan kavereina. Sitten mulla oli tuolla omassa sen hetkisessä yrityksessäni, jos mä olin ihan työntekijänä, niin oli mobiiliaiheisia projekteja, johon sitten ajattelin, että Ville voisi olla hyvä designeri, tykkäsin hänen kädenjäljestään. Ville oli siinä vaiheessa pohdiskellut yrityksen perustamista muutamien yhteisten kaverien kanssa ja sitten keskusteltiin tästä yksi kerta hänen kanssaan ravintolassa ja sitten mä kysyin, että mitäs jos mä lähtisin siihen mukaan ja tehtäisiin tämmöinen niin kuin teknologiaa ja designia yhdistävä toimisto. Löytyi vaan niin kuin henkisesti jotenkin semmoinen kaveri, jonka kanssa oli tosi helppo kommunikoida ja hän edusti jotain aivan muuta, mitä minä. Mä tajusin aika nopeasti, että tällä me saadaan niin kuin ihan uuden tyyppisiä juttuja aikaan, mihin mä niin kuin itse en vaan todellakaan pystyisi. Laitettiin siis hynttyyt yhteen ja sitten ensimmäinen projekti itse asiassa tehtiin sitten Oskarin yritykselle, jonka hän oli perustanut. Ja se meni sen verran mainiosti sitten, että loppuvuodesta 2009 sitten päätettiin yhdistää voimamme ja syntyi Taiste Oy sellaisena kuin me sen nyt tunnemme. Alkuaikoina oli taloudellisesti vaikeaa sillä tavalla, että kassa saattoi olla pitkiäkin jaksoja, useita kuukausia, aika tyhjä ja rahaa meni kuitenkin kaiken näköisiin asioihin. Mutta kyllä mä sanoisin, että ne ehkä vaikeimmat hetket, niin ne on ehkä liittynyt sitten kuitenkin niin kuin erilaisiin kysymyksiin koskien niin kuin esimerkiksi ihmisiä tai heidän työsuhteita ja tämän tyyppisiä asioita. Talvella 2013 ajauduttiin sellaiseen niin kuin tilauskannan tyrehtymisen vuoksi tilanteeseen, missä oltiin firma vähän vaikeuksissa, ihan sellainen niin kuin eksistentiaalinen kriisi oikeastaan varmaankin. Ja siinä kohtaa mulla oli juuri vaimon kanssa ostetun kotitalon remontti kesken. Yrittäjyydessä kyse on niinku ollut myös mulle siitä, että sä luot työpaikkoja. Se on mulle tosi hieno fiilis, että mä pystyn niinku työllistämään ihmisiä. Mutta sitten siinä kohtaa, kun sä joudut niinku toteamaan sille työntekijälle, että meillä ei ole töitä enää, että me joudutaan pistää sut nyt kotiin. Ja sitten mehän myös jäädytettiin omat palkkamme niinku siinä. Pistettiin kaikki niin minimiin. Ainahan ensin tulee niinku työntekijöiden niinku palkat, että siitähän niinku lähdetään liikkeelle.
Mutta kyllä se oli niin kuin tosi synkkää semmoista, että itsekin niin kuin mä muistan, että on jäänyt sinne toimistolle miettimään, miten me saataisiin tämä niin kuin käännettyä, tämä niin kuin kelkka. Joten mä tarjouduin siinä sitten ja advokoin aktiivisesti itseni lomauttamista. Ja johto suostui tähän ja sillä nyt sitten säästettiin joku roponen totta kai. Ja muutama kuukausi siinä sitten meni, kun Taiste keräili yrityksenä ehkä sitten voimiaan. Ja loppukuusta toukokuussa 2013 tuli sitten viesti, että nyt olisi uusi projekti sisällä. Ja tämä projekti, mitä mä lähdin sitten välittömästi sitten devaamaan siinä, niin ei liene nyt hirveästi liioiteltua sanoa, että se nosti firman niin kuin sellaista kuolemanlaaksosta. Ja siitä eteenpäin ollaankin sitten mennyt tietyllä tavalla voitosta voittoon, että kasvu on ollut tasasta. Työ on oleellinen osa ihmisten elämää ja pitää tuntea vastuunsa niistä päätöksistä, mitä niin kuin sitä koskien tehdään. Ja ne on joskus vaikeita päätöksiä. Mä olin luottavainen siihen, että Taisteella on niin valtava kapasiteetti tehdä ikään kuin hienoja juttuja. Mä olin niin kuin silleen vahva luottamus sekä meidän johtoon että sitten niin kuin siihen tavallaan kykyyn hankkia projekteja, kun sitä oli siihenkin asti tehty. Että mä ymmärsin sen olevan tietyllä tapaa niin kuin väliaikainen tällainen vastoinkäyminen, että mitään fundamentaalisesti väärää me ei mun mielestä tehty. Että se oli vaan niin kuin sattumien summa, mä luulen, että oltiin siinä tilanteessa, niin ei mulla ollut siinä mitään stressiä. Että kyllä mä olin aika lailla varma siitä, että ollaan hetki lomalla, mutta takaisin tullaan. Taskupeto oli HIFKin faneille tarkoitettu sovellus. Ehkä se löi eniten läpi itsensä, kun tuli Lumia-puhelimet. Se oli eka tämmöinen, kun itsekin joutui se oma designi meni aika tiukan seulan niin kuin läpi. Ja sit muistan, kun stressasin sitä, kun piti lähettää ne suunnitelmat ja piirtää kaikki UX-kartat ja muut ja tällaiset. Ja sit se tuli niin kuin lähes niin kuin suoraan leimattuna silleen, että kaikki meni niin kuin just eikä melkein. Ja tämän taskupedon lisäksi me tehtiin Jokerit Live-niminen sovellus, joka oli täsmälleen sama konsepti, mutta kilpailevalle joukkueelle. Ja siinä oli tämmöinen virtuaalinen lipunryöstö. Lumia-puhelimella, kun menit tiettyyn paikkaan, niin voit siinä sitten painaa nappia ja vallata sitä aluetta itsellesi. Sitten piirrettiin iso prosenttiluku, että kummalla se on se niin kuin vallitseva rooli. Että se oli heti siinä niin kuin etusivu näkymässä ja sitten tietysti HIFK-fani alkaa harvittaa, kun sovellus alkaa näyttää jokereilta yhä enemmän ja enemmän. Pieniä tämmöisiä niin kuin design-kikkoja. Kyllä. Ja sillä voitettiin se Grand One 2013 ja silloin oli firmassa niin kuin tosi hankalat ajat taloudellisesti kuitenkin. Ja mä muistan ajatelleeni, että no jos tää nyt tästä menee, niin tämän takia tää oli kaikki sen arvosta, että siellä markkinointipuolella, kun oli niin kuin muilla oli toimistoja enemmän lavalla kuin meillä oli ihmisiä. Et kun meillä oli koko porukka oli 4, niin toisilla saattoi olla toimistojakin pelkästään useampia ja porukkaa vaikka kuinka paljon. Tässä on hyvä tämä Mikon tuuletuskuva, kun tämä on niin vilpitön semmoinen. Ja mä muistan, että voidaan olla tämmöinen pieni yritys, ja siellä oli kuitenkin todella isoja, niin kuin Suomen niin kuin isoimpia yrityksiä kilpailemassa, ja sitten kun voitettiin se pääpalkinto, niin tuli semmoinen fiilis, että kyllä me niin kuin, että hyvät ideat ja toteutukset on se, mikä puhuu puolestaan, ei niinkään se tiimin koko. Et siinä, missä niin kun ennen aikaa oli taloudellisia haasteita jonkun verran, mutta sitten tämän jälkeen niin niitä ei enää, tai sanotaan, että siinä kohdassa niin kun suunta kääntyi yrityksessä.